Ronja. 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 Onko sä läsnä? Ei tää oo yhtään. Hieno mummo. On. No. Ihana kun ukkostaa niinkö. Joo. Me tykätään aina, eikö niin? Jyrisis nyt. Missä orava? Orava. Se meni tuonne. Käy kattoo. Käy kattoo. Varmasti tuli orava. Kuulikko? Ronja. Sinne meni puuhun. Siellä se onkin. Hyvä. Hieno tyttö löysi oravan puusta. Hienoa. Ihana tuoksu, kunhan ukkosta.